Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja tänään teemme tähteistä ruokaa. Ja tässä mulla on nyt niin melkein kuivamaan päässeitä tämmöisiä hopeasipuleita. Tai sipuli, yksi oli tuolla vielä hengissä niistä. Niin, ja tästäkin vaan osa, kuoret oli jo melkein mädäntyneet. Niin tehdään nyt semmoista ruokaa, mitä tuolta jääkaapista ja muualta löytyy tämmöisiä tuotteita, mistä on tehty jotain, mutta mitä ei ole vielä niin kuin loppuun asti käytetty, mutta jotka uhkaa jäädä niin kuin niin sanotusti hävikiksi. Ja tässä meillä on, tämä on sitten salottisipulia, niin pistetään se tuonne sekaan. Ja sitten meillä on kaikkea muutakin vähän, mitä on jäänyt niin kuin jäänyt tuota vähän niin kuin käyttämättä, niin katsotaan, mitä meiltä löytyy. Eli tuossa oli sipuli. Se pilkottiin siinä ensiksi. Sitten meillä on tässä muutama kinkku viipale, niin pilkotaan nekin tälleen ihan tämmöiseksi vaan pieneksi kuutioksi tai littana tämmöiseksi. Kunhan nyt vähän pienempiä on, ei ihan kokonaisena linttinä vittin laittaa. Tuolla lailla. Siinä meillä on ne nyt. No pistetään se. Ne nyt meni vähän tonne. Erillään ne saa olla kuitenkin vielä tässä vaiheessa. Sitten meillä on reissumies. Yksi. Niin tehdään siitäkin tämmösiä pieniä palasia. Tästä niin. Tää ei ole mikään hirveän vanha, että tän olisi voinut syödä muutenkin, mutta otinpahan nyt mukaan sen tähän ruokaan, niin näette, miten erikoinen tästä sitten tulee. Nyt meillä on pilkottu noin. Sitten meillä tässä on munamakkaraa, mitä jäi siitä uunimakkarasysteemistä, niin pienennetään tämä vielä niin kuin tämä yksi. Pala on täällä tämmönen isompi, niin pienitään se tuolla lailla noin. Ja sitten meillä on vielä täällä, tää on paprikaa, suippopaprikaa, sitä laitetaan. Ja sitten meillä on meidän hernekeittomaistelusta jäi ananasta, niin jäi kanssa. Mutta siirrytäänpäs nyt tänne paistopisteen puolelle. Täällä meillä on voita valmiina, niin laitetaan noin sipulit sinne ensimmäisenä. Niitä vähän aikaa tuossa kuulotellaan. Niitä ei kovin paljon ole, niin eipä niitä kauaa siinä tarvii varmaan pehmennellä. Ja paprikahan on kanssa semmonen, että se voidaan laittaa tässä vaiheessa myös tonne. Että siitä tulee semmoista mukavan pehmeitä ja siitä lähtee noin nesteet sitten liikenteessä. Noin. Ja maustaminen aloitetaan heti tässä vaiheessa. Laitetaan sinne vähän suolaa. Noin. Ei muuta. Ja voita sinne ehkä tarvii vielä jossain vaiheessa lisätä. Niin otetaan tuohon voinokaiden valmiiksi tuohon meidän levylle. Joo, tää on semmonen ruoka, mistä vielä tässä vaiheessa ei tiedä, että mitä tähän pitää laittaa. Tossa meillä on vaimon tekemään sapuskaa. Siellä on jauhelihaa ja näkyy olevan pampua ja siliä ja muuta. Se on vielä tossa odottamassa syöjiä, mutta mä tein nyt tässä niinku itselleni tämmösen pienen ruoan tässä vaiheessa, että pääsee taas huomenna jääkaappia täyttämään sitten kaupasta. Noin, pistetään levy neloselle ja nyt sitten tässä vaiheessa sinne laitetaan nämä makkaran palat. Noin. Ja laitetaan vähän voita sinne lisää ja laitetaan noin kinkut myös sinne tässä vaiheessa, näin.
Kyllä, kyllä. Näitä sitten lämmitellään tässä vähän aikaa. Aika isoja makkaranpaloja sinne jää, mutta tää on semmoista makkaraa, että tää niinku on helppo tuota niin pilkkoa tällä lastallakin, niin sen takia mä en sitä erikseen ei viittynyt ruveta pilkkomaan. Joo, tämmösiä tähdenruokia niin mä teen aina silloin tällöin aina, kun näyttää siltä, että jääkaappiin rupeaa kertymään semmoista tavaraa, mikä saattaa mennä vanhaksi, josta ei mitään niinku erikoisempaa keksittää, jota on sitten niin vähän, että ei viitti niinku ihan siltä ja siitä ruveta tekemään mitään. Niin. Tää on semmonen, miksi tätä voisi sanoa, hävikkiruoka tai en mä oikein tiedä, että niin, millä nimellä tämmöstä kutsuisi. On vaikea sanoa. Mutta luultavasti siitä tulee ihan syötävää. Ei ehkä ihan gourmet-tasoista, mutta katsotaan, että minkälainen tästä tulee ja maistellaan sitä tuossa kohta. Ja laitetaan tässä välissä jo noin leivätkin sinne, niin päästään tästä eroon tästä leikkuulaudasta. Pistetään se tuonne astianpesukoneessa ja tässä on meillä nyt niin nämä perusaineet alkaa olla mukavasti tässä, mutta ei tämä tähän jää vielä. Tähän laitetaan vielä lisäksi, nimittäin ajattelin laittaa siihen riisiä, koska tässä taloudessa riisiä on aina, sitä on aina saatavilla, niin se käy monen ruokan ja pistetään sinne vielä sitä riisiä varten toi. Voi ja laitetaan noin ananakset sinne tässä vaiheessa vielä, noin. Nyt meillä on tässä niinku aika hyvä pohja ruoalle. En tiedä, miksikä tätä, keksikääpä tälle joku ovela nimi. Niin minä sitten, semmoisen oikein, jos joku keksii hyvän, niin mä vaihdan sen tuohon videon otsikkoon sitten joskus myöhemmin. Mutta tämmönen on. Siinä on paljon voita ja kaikkia miellyttäviä aineita. Pistetään siihen vähän savupaprikaa mausteeksi tässä vaiheessa. Noin. Ja sitten ne laitetaan siihen pippuria kanssa. Noin. Mitähän siihen vielä keksittäisi sitten. Se riisi tähän vielä pitää laittaa. Mutta paistellaan nyt vähän. Näin. Ja ehkä tähän joutuu sitten pistää kerma ja kananmunaa vielä sideaineeksi. Katsotaan, että mitä tapahtuu. Paistetaan välillä tosta tuommoinen annos, että miltä tämä tässä vaiheessa maistuu. Se oli oikein hyvä ja nyt lisätään sinne riisiä. Ei laiteta sitä mitenkään älyttömästi, laitetaan sitä sopivasti. Noin. Ja sitten me laitetaan sinne kananmunaa, jos löydetään semmoista. Sitten laitetaan kananmunaa. Pistetään niitä vaikka 2 kappaletta sinne. Noin. Ja sitten ei muuta kuin levy nollille ja sekoitellaan tää kananmuna sinne joukkoon. Se niin kun tekee tästä tämmösen, miten mä nyt sanoisin, ei niin irtonaisen. Tää on vähän niinku, itse asiassa tää on niinku pyttipannu ilman perunoita. Tää olisi käynyt myös perunat. Makaronia olisi voinut laittaa, jos semmoista olisi ollut. Hernekeittoa tähän nyt ei ehkä kannata sekoittaa, mutta noin. Se alkaa olla valmista. Pitää katsoa, että millä sitä maustetaan vielä. Maistetaan sitten, miltä tämä maistuu.
maistuu hyvälle. Pistetään vielä vähän savupaprikaa. Pippuria laitetaan kanssa vähän sinne. Noin. Kyllä se vaatii lirauksen suolaa myös. Pistetään sitä sinne. Ja yllätysmausteena sitten niin vähän ketsuppia. Sitten sekoitetaan tämä systeemi ja katsotaan, että minkälainen tästä tuli. Jännittää ihan itseensäkin, että pystyykö tämä syömään vai pitääkö heittää varikselle. Kyllähän tämän pystyy syömään. Nähtiin se jo äsken. Mutta tuosta otetaan maistiaiset. Tää on niinku semmoista pyttipannuoloista ruokaa, mutta tässä ei ole niinku perunaa vaan riisiä. Tällä lailla tehdään tämmönen ruoka jämistä. Ja tätä voisi sanoa vaikka jämän ruoaksi. Mä otan tätä nyt lautaselle tommosen mukavan annoksen ja lähden syömään. Noin. Ja ruokavideoita tulee koko ajan. Sunnuntaisin läskiherkkuja näin viikolla tulee tämmösiä muunlaisiakin eväitä. Eli tykkää videosta, jaa kaverillesi ja ei muuta kuin heippa!